Jahas, tervehdys. Terveys. Stighan. Arvo kiinteistö pilottavalta herra. Teillä olisi kiinteistö remontoitava. Kukas tämä herra tässä on? Minä olen Kauko Säädin. Minä olen rakennusmies. Minä olen rakennuskypärä. Minä en kättele työväenluokkaa alkuunkaan. Kauko on rakennustyömies. Hän osaa remontoida rakennuksia. Suunnittelu, että voisin luoda kääpiöhotellin yksiöstä, niin Mennään katsomaan saastuttajia. Siellä oli varmaan avaimet siihen kiinteistöön. kyllä vain toisen alkaa. Kauko, laita julppi kiinni. Noniin, ja sisään! En näe sitten kaikkea, ettei saranat kulu. Ajattelin potkia vittuun tämän saatanan taiteilijan tyngätältä. Kukas täällä on asunut nyt? Joku kirjailija ehdokas, mutta ei mene graafiosta minun silmiini, vaikka lyhyt onkin. Armo, Niin. mitä täällä pitää tehdä? No minä itse olen 6. sukupolven kulosaarlainen ja omistan kiinteistöjä ja olen koulutukseltani ekonomi ja vaimoni on ylilääkäri tytär. Ja olemme tehneet markkinatutkimusta, että saisinko arvon kaukosäätäjä teidän valveutuneet silmät minuun päin. Kyllä puhun. Kyllä. Olemme tehneet Kuuntele. markkinatutkimusta vaimon kanssa ja minä olen ekonomismiehiä ja ajattelimme tehdä tästä kääpiöhotellin. Laitamme tähän 1 kerroksen, jollain saamme tuplattua kiinteistön tuotto-asteen. Voimme puhua, että saamme korkoa korolle efektin. Olen yrittänyt korottaa vuokria, mutta kun ei taiteilijoilla ole rahaa, niin minulla on kaikki saatanan taiteilijat niskan päällä. Hyvä. Potkit sen helvettiin täältä. Kyllä, minä potkin. Laitan sen betonivaluun. Kauko, miltä? Onko? Miltä näyttää? Joo, tähän lattia. Kyllä mä Se lattia, se on katto näille ja se on lattia näille ja kakkosnelosta ja kyprokkia. Me tutkitaan tästä. minä täällä istun. Ei tarvitse auttaa. Saat laittaa keppiä? Totta kai, totta kai. Herra. Kauko. Kuuntele. Meidän toinen taso. Tähän korkeudelle. Siihen. Sitten me halutaan pistokkeet. Kuuntele tarkasti. Kuunteleksä? Kuunteleksä? Kuuntele. Pistokkeet. Tonne. Tonne. Antaa se Stiigaan. Itse en tykkää paljon puhutella työväenluokkaa, niin voisitko sanoa, ettei sitten varastele mitään minulta? Kauko. En varasta mitään. Hyvä. Kauko. Ruuvimeisteri. Kauko. Ota, hyvä. Kerran mitä te oli. No niin, sähkökaapille. Tuohon suuntaan. Kokeillaanko? No, mä katson, että onko tässä suokkeet kunnossa ja meneekö virta sinne päävirtaan, niin mä nyt testaan sitten. Lälytetään koko. Mitä? Mitä huumeita? Ketä selvetti te ootte? Kuka sä oot? Mistä te putkaisitte siihen?
Mennään huumeparoni. Hei! Minä ehdotan. Olen rauhanmiehiä. Laittaa aseet taloon. Laita aseet alas. Aseet maa. Mikä on homman nimi? Miksi me on täällä? Kuka sinä olet? Minä olen huumeparoni Juha Ziegler. Olin juuri ampumassa paskiaisia, ketkä tekemään huumeita. Ja nyt minä olen täällä. En halua sanoa, mutta nyt taitaa olla poika epäonneksi päivä. Minä olen sinne nimittäin lännen persaukisen sheriffi Vili. Eli hetkinen, tilanne on se, että sä oot Juha Ziegler huumedealeri. Ja sä oot villiläinen persaukisen sheriffi Vili. Pieni tarkennus. Olin villiläinen persauksen sheriffi. Nykyään minulla on lähes täysmittaiset housut. Noniin. Kuka sinä sitten olet? Mä oon komissaari Jukka Palmu tuolta 60-luvun Töölöstä. Mikä helvetti on Töölö? Mistä sä oot? Villistä lännestä. Onko se vaan infoista? Minulla on lääkettä siihen. Villistä lännestä. Mikä vuosi sieltä nyt on tullut? Mikä on vuosi? Eli hetken, meillä on täällä Juha Ziegler ja sitten meillä on villiläinen persaukisen sheriffi. Näin oli tilanne. Ja ulvi näyttää siltä, että täällä on 2020-luvun Helsinki. Mistä selvetti sinä sen tiedät? No koska tässä on pihalla tommonen tuore käskä ja se on ollut Suomen suosittu auto vuonna 2016. Täällä on näköjään tämmönen hupihattu, joka viittaisi siihen, että tuolla kapakkaassa lähestellään. Mutta täällä on sähkökaappi, niin täällä on todennäköisesti ollut asuntosijoittaja, joka on tehnyt tästä yksiöstä, jossa on asunut taiteilija, Kääpiö-hotellin. Tehdään tähän 2 kerrosta, mutta tänne on saapunut varmaan semmonen duunari, joka ei osannut hommaansa, koska sillä oli niin natsityöjohtaja, niin se on tätä ruuvannut. Ja sitten tullut joku tämmönen ilmiö, joka on kaikki tehnyt repeävän multiversumin ja lennättänyt meidät kaikki ajan ja paikan tuolle puolelle. Nyt on pakko sanoa, onhan se Juhan. Kyllä, hauska tavata. Tilanne on se, että olen itse kaidalla puolella tätä nykyään. Entinen pankkiryöstäjä, mutta en haluaisi vanhoista haavoista puhua. Kollega sattuu. Voimmeko luottaa tähän? Jauhonena. Ei kai meillä ole tässä paljon varaa. Kohti multiversumia. Jaa. Voisiko olla, että tässä kiinteistössä tulevassa Kääpiö-hotellissa olleet ihmiset ovat sinkoutuneet meidän todellisuuteen ja me heidän tilalle? Todennäköisesti, mutta mitä tuumii sheriffi Vili asiaa? Minä sanoisin, että villissä lännessä nämä asiat on ennenkin ratkaistu ohrapyrtelöllä eli oluella. Lähdemmekö olut kapakkaan? Lähetään. Kohti salunaa. Nyt lähdetään kohti sitä pubia tossa. Sä oot löytänyt hyvän talvitakki. Säkin oot löytänyt. Minäkin näköjään. Mikäs planetta tää on, kun täällä on sen verran kylmä? Tuolla villissä lännessä ei näin kylmä olutta. Miksi tää on, että tää on 2020 Helsinki? Tää on kyllä aivan pihalla. Mikäs on Helsinki? Tää on nimenomaan. No niin, minä kuulen haistan ystävät saluunan tässä jossain lähellä. Ja baareja. Mikäs on baari? Tässä on vieressä. Tää on hyvä. Oikein. Mitäs nämä liikkuvat härpäkkeet täällä on? Ne on auppoja. Vähän niinku vankkureita. Peltihevosia. Mikä se on peltihevonen? En minä ymmärrä ollenkaan, kun minä en ole nähnyt tämmöstä maapalloa koskaan. Mennäänkö beisselle? Mennään. Ei tätä muuten jaksa. Mennään tossa, Sofia. Tätä toisaalta kun miettii tätä tilannetta, niin tässä katsoa sitä ilo irti, että millainen päivä tulla huomenna. Minä oon päättänyt nauttia elämän jokaista hetkestä, myös tästä. Millainen päivä tulla huomenna? Ei tiedä. Uudessa ajassa. Minä näytän. Otetaan ilo irti tässä ja mennään vaikka pelaa pelikoneen. Hienoa. Mikä härpäkin tämä on? Tää on tuomaisen härpäkin. Mitä tällä tehdään? Pelataan. Pelataan. Tiedättekö mitä kaverit? Mä tajusin semmosen jutun, että kun esimerkiksi
saralla ja lapset on kotona, niin se on kiva olla pitkästä aikaa vapaalla. Alkaa vähän. Nyt alkoi selitti puhumaan. Hammasta kolottamaan. Tää ei nousi oikein huppuun, mutta pitää testata tuota teidän lientä. Minäpä kerron teille huumekuningas Juhan Sieglejan tarina. Eli minun. Anna mennä kaveri. Kaikki alkoi siitä, kun... Nyt voi saatana! Kai sä ymmärrät, että nää kadut alkaa olla ihan tarpeeksi täynnä kamaa. Lahtinen! Mitä? Haistu paska. Lahtinen on vielä velkaa. Kerropa mulle vielä, että miksi sulla on tuo robottikäsi? Silloin kun mä olin nuori, niin mä pelastin semmosen pienen pojan juna-alta. Selvitetään tää niinku miestä vasten selvitetään. Kuule saatana passakyttä. Jumalauta! Helvetin hyvä tarina. Aivan siis koskettava tarina. Mä haluan viettää hetkeksi 60-luvun töölöä ja kertoa mun elämän ehkä merkittävimmän tapauksen, mikä johti tähän lähtöön Intiaan. Oli tää ihmissyöjä. Kerro poika. No, kaikki alkoi siinä, kun ihmissyöjä tapaus. Mä menen. Ei oo kyllä hajuakaan, kuinka noin kauhean rikoksen olisi voinut tehdä. Tässä on muuten sun uusi partneri, Cannibal Lecter. Hauska tavata. Onko tää tavattu murha vai? Rikollisen puhua. Ei oo kyllä hajuakaan, kuinka se rikoksen on tehnyt, mutta kyllä homma hoidossa. Nyt tulee kovasti painetta yläkerrasta. Hei palaamu! Tuu nopeesti! Täällä on uusi ruumis! Tuu nopeesti! Mitäs täällä on sattunut? Se kyllä kummatte siellä missä murha, niin siellä talonmies. Eikö käy pidä tapaa epäillä talonmies? Cannibal. Mitä? Sinäkö ihmissyöjä? Mitä? Tappasit ihmissyöjä? Kyllä, sinua pelaa. Taidamme retriittiin sitten. Ei kaverit oikeesti. Mun on pakko saada kertoa teille koko mun tarina. Siis, mä en tiedä mikä se vuosi on mistä te puhutte, mutta kaikki alkoi siltä kun mä olin Villinlännen Persauksen seriffi. Miten sä nyt tällaista Villinlännen köyhitä seriffiä voisit rakastaa? Mikä seriffi se semmonen, jolla on varaa edes täysmittaisiin farkkuihin? Mitäs luuseri? Persaukinen seriffi! Mieluummin yksi päivä rikkaana, kun elämä persaukisena poliisina. Ei mennä! Mä kävin naapuriin ekkavaltikolla paskalla. Eiköhän laita retöstelemään. Harmi ettei isäs oo täällä. Timi! Sä taidat olla kuollut! Ota se kuolema! Ota se kuolema! Saatana tapaa joka! Saatana roista joka meidän! Timi ei koskenut! Saatana paskapelisee! Tänne mun... Mitä ihme? Teidän seriffi! Idiotti! Ai ekkavaltikolla paskalla. Kyllä mua koskettaa tässä tarina. Ei, mutta murha... Sitten tommonen yksi... Pistetään pojalle pipo päähän. Siellä, herra iso. Ruuhan. Ei, kerro kaverit mukaan. Muutakaa viljeä. Mennään nyt. Ei. Topiukka. Đó, ai.
hullu ajeta. Älä oottu nyt oikein. Ennen kuin me laittaa sun... Vitsi. Älä kumminkin pitää. Poliisi pitää tälle. No mulle pitää. Aina... Mä oon kyllä reissun päällä nousumalassa, mutta sitten... Otan vielä laskiaisiin tekis vielä. Minä sanoin, että pitkään aikaa ollut näin kivaa missään. Mun tekis vielä mennä kotiin. Mennään kebabin kautta kotiin. Ei meillä oo enää kotia, kun me ollaan toisessa universumissa. Haetaan kebabit ja mennään korjaan se aukko multiversumissa, että päästään kaikki omiin universumiin. Ihan sama, kunhan minä pääsen vaan kotia Esmeraldan viereen nukkuun. Minä haluan kans kotiin. Mulla on vielä avaimet sinne kämppään, niin me voidaan mennä rohkaan. Minä haluan kotiin, no ikävä Ei pääse kotiin. Mennään avata ovi. Minä haluan kotiin myös. Mennään sinne. Mennään rohkaan sähkökaapista, jos me päästään takaisin. Laantelet sinä härpäkkeitä, minä jaksan olla. Anna kebabia. Anna kebabia. Kotia on jo pitkä aika. Moi. Joo, moro. Päästäkää sisään! Mä haluan kotia. Tämä on tulevaisuus ja perhe. Turpa kiinni! Pojat! Kattava kitara! Saatana! Ei mitään tuulella molleja. Annetaan sen multiversumi. Kotia, minä haluan kotia. Yhtään Onko sulla työkaluja? täällä on. Tästä näin. Multimeis. Mikäs? Onko niin? Peikseli, mulla on plöksyys. Zoi! Musta tuntuu, että mä en säätänytkään sitä sulaketta, vaan mä vahingossa aiheutin oikosulun, jonka takia aika-avaruus repeytyi ja me singoiduimme toiseen universumiin. Ja sillä välin toiset versiot meistä eri aikajanoilta päätyivät meidän maailmaan. Ja jostakin syystä singoiduimme takas omalle aikajanollemme. Onko Stig Heil kunnossa, en juttele työväenluokalla yleensä. Joo. Joo, kyllä tässä tosiaan täytyy tulla multiversumiin repeämään, mutta pitäisikö sun kauko vaan laittaa se sulake kuntoon? Minä laitan mitään. Minä laitan heti se kuntoon. Minä vaihdan sen sulakkeen. Sitten kun vaihdat sen, niin kato, ettet koske vahingossakaan siihen loppuräjähdysnappiin, joka siinä on vieressä. Ai tähän! As far as I can see,